Lunawood lämpöpuutuotteet voidaan palonsuojata myrkyttömällä palonsuojakyllästeellä aina sinne BS1D0 tai BS2D0 paloluokitustasoihin. Ero siellä savun tuotannossa johtuu oikeastaan tuotteen muodosta. Tasaiset pinnat menee BS1D0, sitten esimerkiksi 3D-tuotteet, joissa on enemmän palavaa pintaa, päätyvät sinne euroluokkaan BS2D0 luokitustasoihin. Me Lunawoodilla hyödynnetään palonsuojakyllästystä. Silloin palonsuoja-aine kyllästetään ihan sinne puun sisälle, jolloin sitä ei tarvitse lisätä tuotteen elinkaaren aikana ollenkaan. Palonsuojamaalaus puolestaan nimensä mukaan maalataan tuotteen pintaa, eli jos vaikka halkaistaan tai joudutaan hioa tuotetta, niin silloin se palonsuoja tulisi lisätä. Eli kyllästystekniikka säilyttää paloturvallisuuden läpi koko tuotteen elinkaaren. Lunawood lämpöpuutuotteiden olisi sitten palonsuojattu tai palonsuojamaton, visuaalinen ilme ei käytännössä poikkea toisistaan lainkaan. Puu käyttäytyy ja harmaantuu ihan samaan tapaan, oli se sitten palonsuojattu tai palonsuojamaton. Meidän palonsuojatekniikka soveltuu myös sisätiloihin, jossa toki lämpöpuu säilyttää silloin oman alkuperäisen ruskean sävynsä. Palonsuojattujen Lunawood lämpöpuutuotteiden pinnalla voi esiintyä suolaa. Se johtuu usein ylimääräisestä palonsuoja-aineesta, joka suolalla tavalla kristallisoituu ja kiteytyy tuotteen pintaan. Se ei heikennä palon suojaa itsessään, vaan se ylimääräinen niin sanottu ekstra palonsuoja-aine suolan lailla kiteytyy pintaan ja se voidaan ihan harjata pinnasta pois. Useimmiten myös sadevesi hoitaa tämän tehtävän ihan luonnostaan, mutta sitten esimerkiksi varjopaikat tai katoksen aluskohdat voidaan harjata, mistä sitten luonto tai tuuli tai sade ei pääse sitä suolaa poistamaan automaattisesti. Palonsuojatun Lunawood lämpöpuutuotteen voi pintakäsitellä. Siihen tarvitaan aina CE-sertifioitu pintakäsittelijä. Meidän täytyy tietää, että se palonsuoja ja pintakäsittelyaine ovat yhteensopivat, mutta me voidaan tarjota pintakäsitelty ja palonsuojattu Lunawood lämpöpuutuote kahdessa harmaansävyssä, light gray ja mid gray, ja sitten taas peittomaalit käytännössä kaikissa RAL-värikoodeissa sekä kuultavana ruskeana, jos lämpöpuun originaali sävy täytyy säilyttää. Palonsuojattu Lunawood lämpöpuutuote on erittäin vastuullinen valinta. Taas meidän raaka-aineesta lähtien. Meillä on sertifioitu raaka-aine, suomalainen kuusi ja mänty, lämpökäsittelyprosessi, joka on täysin kemikaalivapaa. Meillä on tosi vastuullinen palonsuoja-aine, jossa ei ole esimerkiksi haitallisia myrkkyjä. Tällöin tuote sopii myös sisälle ja ulos. Tuotteiden kierrätys sopeutuu ihan samalla lailla ja tapahtuu samalla lailla kuin muillakin puutuotteilla, eli normaali kierrätystyyli.